Joopa se joo. Tässähän tuli aamuvukiin keskelle yövuoroviikko. Aamuvuki. No samaapa se on milloin lähtee, jos ei auto seisoo pihassa. Se on sama käydä vaikka aamu. Kuin nämä oli raskaat. Pikkusen on niinku suola tuossa nostorin tuulilasissa, vaan ei kehtaa nyt alkaa tuota. Ei sattunut paperia matkaa, mulla on pesuainetta tuossa. Pesuainetta tuossa oven lokerossa. Ei kehtaa tuolla paskasella rätillä alkaa hankaa, mutta niinku leviää vaan. Muistiko se yhtään sisse, kun meni se vissiin vähän. Tää kokkeella alkaa kun se suhisemaan, minä siihen vaihan tuohon filttereitä aamulla hallilla ennen kuin lähin. No se illalla pitää, oli vaan 11 kaudella, kun minä tulin silloin hallille. 8 hujakolla olin aamulla hallilla, sitten vaihtelin siinä filttereitä vähän niin. Helvetti kun on kaukana nuo puut tuolla ajan pohjaan. Aivan saavi puomin suoraksi lähtenä. Täällä on täällä ylempänä on vähän semmonen kuivempi pakkaskeli. 3 astetta kun sitä oli pakkasta. Ihan semmonen. No siis kun se tuo yksi vinossa oleva puu tuolta niin vähän lähemmästi. Eihän se noussu kun se ei mennyt tuo kohja, tuli se vähän lähemmästi. Malami-autot tätä tässä työjellä. No. Menkää yhteen kassa. Vähän se on vilikutella ja väläkytellä, kun tässä isontin lajassa touhuu. Perkele pahin mua lentaisi olla. Ei se vaikka heittäis kourani ylläs sen. Pitääkö se ottaa joku... Onkaan tuo liian järreä vivupuut. Okei. Koklataanpa. Ei ollu. Just sopii.
ole kauhea, kun on syvää oja. Hyvää nipun kylkki. Tarvii puomi ulkona olla yömässä. Mukavaako tarkenee jahti jakt fleesepaita päällä tuota olla mikrofoneeseen pusero päällä nosturi sieltä ryhiki päässä tuota takkia olla kun vevasto puhaltaa niin kuin pitääkin. Jääkö se tuo liian taakse? Tässä on kyltti tuolla Finland osoittavissa tuonne suoraan. Ahtomaan lakkolaisia, eikö sillä taas tuota porukka on lakossa esivalmistelen valojen sammuttamista. Alamassa niitä vissiin on lakkoja ollut. En ole niin perehtynyt lakkohistoriaan, mutta onkaan ne vissiin joskus 80-luvulla viimeksi vähän nujunne. Vähän nujunneet jostain asiasta. Ei todellakaan ole joka vuotista. Ei joka vuotista eikä joka 10-vuotistakaan. Keskelle pinnaa mukaan aijaa, mutta sehän saattaa olla, että se joutuu vielä perkele. Siirtämään auto, että saavi koko kuorman kaukana tuo pinoutu. Tää kyllä tarvii isommin laakkaa tuota asettelemaan ja vääntelemään. Työläs nostaa ja painavia. Ihan hyvän kokoista pikkutukkia on kuitenkin tässä. Ihan kohtalainen metsikkö on. Ei oo mitään tuota kitukasvusta riukkua.
saat saatana pahimmalle irti maasta kun lonksuoja paukkuu. Mä menin ton tien puolisen jalan lukkoon, kun se vähän jäätikällä oli tuo tienpinta tuossa. Minä, että ei ainakaan lähde töppönen alta pois, kun tuolta ojasta urkkii noita puita. Mikä ei ole niin vittumaista kuin se, että voi vittu oikeasti kääntää sen ottaa tuonne liikennemerkkiin kiinni. Mikä on niin vittumaista kuin se, että urkit tuolta ja sitten vauhdilla pyörätät kärry ja jalka on, niin lähtee alta sitten. Se on melko raadollinen tunne. Pääsee niinkin tämän pinon puolinen jalka, se pysyy tuota ojennuksessa. Painoa kuitenkin koko ajan. Saattaa se sekin jonkun mäessä saattaa lähteä ensin tasaamaan. Ihme on jos lähtee. Joko se alkoi ääntämään? Ei. Takalaita painumaan alas tuossa nipussa, terveenpä nauhaa. Takaa tyveli. Mä en tiedä minne se kamera näyttää, kun vetäisin oven kiinni, niin se vissiin vähän otti kiinni. Näkyy, mitä näkyy. Puhelin mulla on laturissa. Oli se tuossa koko matka, kun ajelin toista tuntia tänne laturissa, vaan kun ei ollut tuo inverteri päällä, niin enpä se ollut ladannutkaan loppuvirta tuossa, kun kävin kääntymässä. Puhelu aikana laiton laturiin, niin eipä sitä tullut ajateltua, alkoiko se lattaamaan. Tuossa laittoi mua linkki, että alkaako se joku National Tung Traffic Control, eli se joku kansallinen keski. Nyt se alkaa taas ääntämään. Ääntäisikö se kääntää? Ei se. Keskittyvät noihin valoihin, rekkojen valoihin. En tiedä milloin ne on, ei siinä tainnut olla päivämääriä, mutta se vissiin alkaa, niin onkohan se ensi viikolla, varmaan ensi viikolla, kun se oli. Nyt siitä ilmoittivat, että fokus on niinkö raskaan kaluston vilikun käytössä ja sitten noissa pimperon valoissa. Tuolta betonia menee tu. Kaivannaisteollisuutta. Tämä siihen yksi kleenipuu tuohon viereen. Näytää sanoa sitten valaaksi. Se siitä. Se siitä ja loput kirjeessä. Pyöräytetään vaan noin päin. Eikö se ole aika kivan näköinen?
aika kivaan näköä. Kerkeli perkele ruosto kettingit tuossa. 9 tuntisen aika. Sen verran suolapaskaa tarttuu niihin edettään tuolla nelostielle, kun se on kuivunut. Kuivunut niin heti ruosteessa. Tääkö vielä perkele siirtää, että nuo saa tuonne otettu? Ja tosko nuo urkkiin? Muutamat kooralliset. Mitä mä oon yltä ottaa saattaa? Yltäisikö noita päästä ottaa? Saisiko nyt tuosta liikennemerkkiä toiselta puolelta vähän lähemmäs nykästyä, että nyt. Saavisi, no niin, tietenkin se sinne liukkuu. Miten muuten? Paria kohraa laittamaan tästä kuitenkaan on. Saapiko ne siitä, että se ei tuohon liikennemerkkiin ota kiinni? Pysyisikö ne siinä, kun täältä saattaisi tulla? Melkein hän pysyy, vaan ei. Tipuuko sinä siitä kuitenkin pois? Thank you.
vähän kohentaa. Autosta saa nostaa kyllä. Ja no ei sitä nyt hirveä, kyllä siinä on. No tuolta laijasta. Olkoon. Siinä välipuut laitat ja niin se on kaksi koronista mitä siihen saa, ei mitään merkitystä ole. Pikku louka kun leuka tuli. Tää on niin sellaisen jalakan lukossa, ei kyllä onnistu vettä. Onnistu vettä, joo. Vilikutin väläkytin sammuksii sit. Minä palasin oskelemaan. Katolla ja kyllä. Kerää tänne opiskelijaa. Siinä on elokuva, teatteri ja tanssipaikka.
väestä. Viittojahan tässä on, niin varmaan joutuu vilikkuakin kääntämään. Karessu on 104 kilometriä. Elikkä se on samalla. Eikö se oo tuota... Miten se on tuossa kartassa? Nehän on tuota... Ja eipä se, kun ne loppuu valtion rajaan tuo kartta. Metsähallituksen kartta. Mutta kuiten, niin siinähän ne on vierekkään Suomen ja Ruotsin karesuonto. Karesuonto ja karesuondo. Kilometrillä piteeni matka tuonne. 104 eikö se lukenut tuolla risteyksessä? Tuossa oli 105. Joo. No, tämä on kaitainen polku, niin minäpä alan tuota kahtelemaan tuon tien laitoja enempi. Niin, katastellaan. No joo, nytpä se ois tuota puut kyyssä. Siinä oli tuota arppiliikenne niin kova, niin ei oikeastaan muistanut edes koko kuvahomma. Kiivat keskustelut kollegan. NNMT-välityksellä. Pitääkö ne vähän pöllättä puhuttaaksi tätä kaavaa? Näkkiypä. Siinä pikku nikara oli tuossa. Nykäsin kärryn tähän tasaiselle, että näkee mitä se painaa. Ei se tähän tasaiselle. Vetäisin näyttänyt mittaa, vaan tuosta kun... Vetäisin ton nyppylän päälle kärryn, niin se siinä vissiin kävi vähän tuota painetta pussukossa, niin se näytti 48 tonnia. Näyttänyt, no ei saatana, pitääkö vielä purkamaan. Ei se, kun se tuossa kahvitteli, seisoskeli. Sehän on asettu sitten. Mitä se näytti, 44 tonnia. Siitä puoli tasasta. Se on 42,5 tonnia on kärry. Ihan se pitäisi olla oikea paino. Siitä kiristyy päälle. Aatossa mulla on jo kettingit koukussa tuossa. En pannu vielä kiristäjiä päälle, kun pitää ruveta purkamaan. Purkamaan vähemmäksi. Tuossa oli melko livakka tuo nousu tuohon laanille. Pitääkö ne ottaa rotsipaa? Pikkusen tuli niin sillä puoli varovasti. Ja siinä kuorma on. On vielä hauja. Pikku piirri, että kaksi autoa tälle joutuu tähän. Katsotaan kun se on muuttu. Auto se on tonni alle ja kärry on 5-600 liikkaa. Mikä se sillä on aina? Pitääkö niittää vielä verkotekoa? Tääkö mulla santaa nakata, kun se näki tuossa servin takana oli?
Jaa, sehän mulla taas jää tämä mikrofoni ton takin tasku. Otetaanpa uusiksi. Käännetäänpä toisinpäin, niin se etu rintalihaksia puristeli. Tuntuu vaan, kun tänne mehtään tuli, että siinä on mieletön törmä. Nata povaak yt. En minä vielä ala mittaa tällä mehtä tiristeksi. Tämä perkele tunnet, että ei saatana rataus pidä niin paljon, että pääsee tämä onneton nikara tässä. Täytyy panna kaikki lukot päälle. Oi, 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 oi. Elääpä tuota. No perkele nyt jouva puhumaan puhelinta, että selvitän metästä. Se levitä pois täältä ensin. Niitä ei. Ei tämä mikään niinku ekstriimipaikka todellakaan oo, vaan kun ensimmäistä kertaa käypi, niin ei tiedä tuota. Tiedä miten tämä tuota käyttää. Miten käyttäytyy näissä nikaroissa? Lähteekö se työntämään vai ei? No perkele, otan minä pääsen tuon mehtätieltä pois, niin minä soitan. No peltoreissa virto. Akku vittu muistanut tilata niitä pattereita siihen. Joko se tulee, ja tämä saatana on loostunut täältä. Tämä se oli melko tiukka. Tiukka käännös tänne, ja ei kestään tässä saatana. Ei, sehän kiertää saatana. Toiselta puolen maailmaa. Joo, minä otan tuon puhelin, musta mikä tuli. No niin. Nytpä sitä on tuota tultu ison tien laitaan. Ison tien laitaan. Ei muuta kuin kohti hallia täältä saavin lasetella. Minä luulen, että 3 tuntia. 3 tuntia hallin pihaa. Siitä on vielä tunti on tehtaalle, vai en minä kerkiä enää. Minä vaan katson tuota paljonko täältä on matkaa. Reitti on 228 kilometriä. Sen verran sitä ollaan syrjässä. Mä keli on kyllä viimeisen päälle talavikeli. 4-5 oli tuossa metässä ja... Niin on näkyvihän se varmaan se leijalisi, mutta Jaana ei kyllä mahtanut silloin sattaa, kun minä lähdin metästä ajamaan. Mutta silloin kuormaa kun tein, niin semmoista mukavaa pakkaslunta sateeli. Oikein oli semmoinen mieleinen keli.
varmaan pajallaan pysähtyä tuota tankille, kun minä olen tuolla rannikolla eilen ilta viimeinä tankkasi. Niin tota. Onhan tässä kilometrejä ja sitten yhden tukkikuorman on välillä vienyt. Mikäpä se on lasketellessa, kun keli on hyvä. Ja se aivan paranee kuluu, kun pääsee tuohon Kirunan tielle Malmitie, niin siinä se auroja tuli kaksi vastaan, toinen levitti suolla. Siitä on soseet pois. Saavi tuota laskea kuin viimeistä päin. Saa nähdä, onko se huomenna tuota keskiviikkona sitten yövuoroon lähtö, kun tuota se pääsee leviä illan päälle. Tuleeko sitä aato vastaan? Perkele, noin korkeita valleja on vielä missä ollut tuolla meillä päin. Omat valot niin valehtelee noihin valleihin, ja nyt sieltä tulee joku vastaan. Sitten kun tässä on noita kala-autoja kulukee kans tällä tiellä, kun ne tulee. Mä tiedän, mistä ne Norjastahan ne tulee ja tuosta Karesuonosta tulevat. Tästä oikeastaan tuohon Vittangiin. Ja Vittangiin ja siitä, mistä ne menee sitten. Ei ne toi Jällivaaran suuntaan lähtee. Kyllä ne mahtaa tuonne Pajalan suuntaan lähteä ja sieltä me lähtevät sitten tuonne alaspäin, minne ne nyt vie pikattu. Etelään niitä kaloja. En tiedä heidän reittejä tarkkaan, mutta näin niinku maalla kerellä ajateltu. Eikä ne Tukholma ja minne ne ajaa niitä lentokentälle. Oslo ja ajaako ne Tanskai. Tämä on vähän semmoista omituista touhua. Eikä nyt oo perkele, eikö se on miljardibisnes se kalabisnes tuossa Norjassa. Niin. Tuonne tekisivät jonnekin saatana lentokentän, mistä rahtikoneet lähtis. Rahtikoneet lähtis tuonne kaukomaan, eikö ne Aasia ja minne ne viepi niitä. Yksityinen lentokenttä sinne, niin sehän joku tekisi rahuulia sinne. Eikä ne ole ne kalankasvattajat siellä ole samanlaisia kuninkaita kuin poromiehet on täällä. Nehän saavat varmaan tahtosan läpi. Pari kertaa aikana ajanut tätä. Tuosta on vei joku 5-6-70 kilometriä, niin ylöspäin puolitoista vuotta sitten keväällä vei niin polttopuita. Parille isännälle sinne tuolta meidän kylältä. Silloin on tainnut viimeksi tätä ajaa, eikä tätä ole meikäläiselle oikein semmosia lansseja sattunutkaan, että on tarvinnut ajaa täällä. Nyt piti lähteä, ei ollut tuota oikein muuten palloa kuormia. Käy vaan hakemassa pois.
Hevonen laskettelee tuonne Torniojoelle. Meikäläisellä oli maantievossa sivistyksessä aukko, kun ennen kuin muutin tuohon. Minä ei ole niin paljon noita jokia, kun ei ole itselle niin tärkeitä nuo joet, että mikä on mikäkin joki. Minä olen luullut, että tuo Torniojoki, niin se menee tuonne Kilpisjärvelle, vai eihän se, kun sehän tuossa Pajalan kohdalla, Pajalan ja Kolarin kohdalla se muuttuu eri joiksi tuonne ylöspäin, että sehän on Muonionjokkea Kilpisjärvelle päin ja siitä. Ja siitä se kääntyy Torniojoki tänne Norjaa kohti. Menee tuonne, mikä on Torniojärvihän se on tuossa, mistä se lähtee tuonne. Torniojoki. Oliko siinä? Miten se näytti, niin kuin se joku tullut vastaan? Tällä tähän vähän vauhtia. Kuudenkymmenen rajoitus. Pannaan vaan tukkumin puulle. Nyt tästä tullaan, Torniojoki, Torni älveni, niin miten se oli saamen kieli? Dortno seatnu. On semmosia kirjayhdistelmiä, että ei taivu meikäläisen kieli niin. Kylän nimi on sitten ruotsiksi, saameksi ja suomeksi. Eikö taisi sitten tuonne päin, kun mehtäänpään meni, niin siinä taisi olla... Kyllä siinä taisi suomen kielellä olla tuo joen nimi. Kolmen nimeä siinä taisi olla päällekin. Täällä joku poika tietenkin 7-4-kanttisella e-parattorilla. Ei niinpä, on hyvin, on punaisia lamppuja. Ja heti sivulluis. Heti vastaheitolla tuonne kurviin. Täällähän on. Auto. Mä jännä, että nämä kuitenkin nämä siistinä pyssyt, että nämä ei niinkö sillä lailla ränsisty nämä rakennukset. Kai ne pitää tuota... kunnossa nuut. Tuosta kans pääsis tonne tielle, minne minä menen, kun jatkas suoraan vain, mutta tuota... Joo, kyllä se oli, kato minä oikein. 104 on tuossa ja sitten kun vähän matkaa mennään tuonne mehtäänpäin meni, niin siinä oli 105. Pikkusen Lapin lisää pistivät kilometreihin tuossa. Kilometrin matkalla. Tähän penska se sieltä juoksi. Kuukasin huoltoasema ja sinne tuossa jos sinne suoraan olisi ajanut siitä mistä minä käännyn.
Me taisin sen tien varrella taisin ruokakauppoja olla sitten ja mitähän ne muuta oli. Yhden kerran minä sitä ajon tyhjänä läpi. Kauhea, kun syvät nuo poron juottokuvit kaivettu tuohon keskelle tietä. Mitä sä lähet? Vasemmalle pajalla ja oikealle mennään Kiirunan Jällivaara. Jotkut valot kajasti jo tuolta taivaalta, totta se malamiauto tulee tuolta Svappavaarasta päin. Ei kun henkilövaunu se näkyy ole. Oho, ajanko minä liian lähettä. Koitapa tulla, että ei tarvi tuota, pidetään tämmöisessä hiivintaliikkeessä tämä auto, niin ei tarvi tuota. Ei tarvitse tätä hyppyyttää liikkeelle paikalta. Hyvästihan tuossa oli hiekkasosetta tuossa. No niin. Nyt tästä ei olisiko loput jäljellä. Tätä tietenkin kun polttelee sen pari sataa kilometriä. Ja vain eilen siltä. Pari sataa kilometriä, niin olisi tuota hallilla. Sitten kotiin potuun syöntiin ja uutta metsätranssia sellaamaan, kun oli tuota eilettä ilmestynyt postilla ottaa se. Mulla tuota muutaman päivän viiveellä tulee, kun se tuota mistä kautta se liek kiertää, kun ne Vaasasta mistä sen lähettävät sen. Eikä tuo Helsinki-Tukholma sitä kautta kierrätty. Internationaaliposti, niin se tulee kyllä se varmaan pian viikon myöhässä tulee. Metsätranssio, niin mulla jää eilen illalla nyt vähän keskeisen. Pitää tuota syyvä ja mennä posliinille istunnolle ja selata loppuun. Semmonenhan se on traditio asennossa. Tää on niinku penskana, kun uusi akuankka kun tuli, niin tähän vessaan linnoittaa uuttiin istumaan. Ja luettiin niin pitkä, että jalat oli turrana, että seiniä pitkin piti kävellä pois. Semmonen. No joo, katastellaanpa taas lisää, jos tässä tulee jotta. Hallin pihaan saavuttu. Tuon verran se otti siitä mehtätien suusta tai kääntöpaikalta. Kääntöpaikalta siis 3:27 otti ajoaika, enkä ajanut kuin kääntöpaikalta hallin pihaan. Ja juuri riittäisi tehtaalle tuota nippanappa ajoaika tästä. Semmonen on tuolta, kun haetaan äärimmäisillä etäisyyksillä tuota puita. Lunta tuli, mitä minä sanoisin. Jos sieltä oli 230 kilometriä, niin minä luulen, että semmoinen 180 kilometriä tuli lunta, niin että ei nähnytkö viitan väli. No, eipä siinä. Kello on tasan 8 illalla. Pääsee tuota
Korsulle makkoille. Ja huomenna iltavuoro. Näillä näkyy. Siitä poistetaan kortti. Minä kiitän ja kumar. Ei vielä kiitetä ja kumar. Otetaan ainakin no. Vissiin kylmenee tuo ilma. Lokaasuojat vielä puhtaaksi, kun se tuota... Nää on valoa kansalla. Pimeydessä vai? Ja se vähän pöllytti. Hyvä potkien nuo, kun vielä sulana. Ei tarvitse kuin 4-5 asteeseen pakkanen. Otetaan näin. No onpa tietysti. Tämä vielä alkaa kiristää. Kyllähän se pitää alkaa kiristää. Tämä pitää alkaa kiristää. Justi se on tämä yksi syy, miksi näitä kannattaa välillä. Välillä potkii. Gameranto ohto. Mikähän tuo? Onko tuo 24 vai 7? Aatossa niitä ei. Siinä on uusi Mersun. Toista päivää on testiajossa. Siihen tuli vanhat teipit tuli. Kun se oli tarkoitus, että se on kesällä tämä auto liikenteessä, niin siihen vielä oli kerennyt tilata nämä vanhan mallin teipit. Niin tyhjakat niitä maksetut teipit. Tallin nurkkaan niitä ei kannata jättää. Pirkkavolkkarikin oli lämpiä. En kummin päätä. Nyt se kiristää. Miten se on tuota? Miten se on sillä, että se on niinku luonnollisesti se? Tuohan se sanelee tuo. Eikö se taitaa olla ihan etuasennossa, ei taida tullakaan. No se on justi se runkopäin tässä. Loppiinko ne mikään? No. Eipä ollut iso homma. Sitten se olisi ollut iso homma, kun se olisi tuota... tiellä löysi. Kokeillaanhan vielä nämä. Kerran avaimet on käsissä. Joo, kun minä taisin keväällä jo sanoa. Milloin kevättä se taisi olla. Että tuota... ei kun lokaa rooskille päältä. Että tuota... heti ottaa kiinni nu. Pikkulaittamiset, niin niitä ei kerry sitten. Perkele, niissä menee niin mahdoton aikaa, kun niitä kerrät aikaisin. Että laitanpa ensi viikon loppuun. Ei tule laitettua kaikkia. Semmonen. Nyt minä kiitän ja kumarran.